Terve taas! Tällä kertaa perhokalastusta ja perhon sidontaa. Eli tässä videossa mä sidon tämmöisen perhon kuin kumijalkavaakseainen. Mä oon käyttänyt tätä perhoa aika paljon Lapissa. Tätä sanotaan, että erilaisia muunnoksia. Mulla on ollut semmoisia versioita, missä on tehty siimoista noi jalat. Sitten on käyttänyt peurankarvaa peränä ja sitten on ollut polypryleeniä tai sitten ceelonia on käyttänyt siivissä ja joskus on laittanut foamia ihan tuohon siipeenkin. Mutta tällä kertaa mä sidon tämmöisen version, missä on kumiset jalat, foamiperä ja sitten siivet on tehty kanan sulannoista päistä. Eli tämmöinen iso impressionistinen vaaksiaisjäljetelmä. Mutta tehdään tää samalla tavalla kuin kaikki nuo mun aikaisemmitkin sidontavideot, eli käydään eka katsomassa käytännössä, miten tämmönen toimii. Eli singahdetaan tuonne Lappiin. Sitten ensimmäinen kalapaikka. Tässä on tämmönen tyypillinen pieni tunturijärvi, johon laskee puro. Tässä näkyy noin syvät paikat tuossa kuvassa, eli tuossa keskellä on, ja sitten tuolla laidassa on toinen tommonen selkeä syvempi läiskä. Ja sitten tässä on nämä kalapaikat, mistä nämä klipit on, niin ne on nyt merkitty tähän karttaan sitten. Eli tässä on laaja kuva, ja tästä lähtee kamera käyntiin, ja näkee tämän kalapaikan tästä. Ja tässä mä kalastan kuusijalkaisella versiolla tässä vaaksiaisesta. Eli tässä on peurankarva perä ja sitten on grizzly-pintaperhohäkilästä tehdyt noi siivet. Mulla on tästä noissa muissa videoissa useampia klippejä tästä paikasta. Tässä oli kala tosi hyvällä syönnillä ja sain tästä varmaan 5-6 kalaa ihan putkeen. Ja tässä on pari klippiä sitten siitä. Katsotaan miten tää hommeli tässä sujuu. Sitten vielä toinen tarina tästä paikasta, mutta 10 vuotta myöhemmin. Tulin katsomaan vähän miltä tämä näyttää sitten tänä päivänä. Tämä on viime vuodelta eli 2019 tämä pätkä. Sen verran tarinaa tästä, että tuossa kikkailin kameran kanssa ja huomasin yhtäkkiä, että taimen tuikki ihan tuossa rannan lähellä ja yritin pikaisesti pistää kameran käyntiin ja tässä taltioitui tämän hienon ottihetken ja pikkasen on epätarkka tämä kuva. Tuli niin kiireellä tarkennettua kamera, mutta tämä kuva tarkentuu kohta sitten, kun mä pääsen väsyttelemään tätä kalaa. Niin tässä on sen verran kapea syväterävyys tässä kuvassa, että näyttää vähän epätarkalta. Sain kuitenkin jotain nauhalle ja katsotaan miltä tämä meininki näyttää. Ja tässä mä kalastan kanssa sitten vaaksiaisella ja tässä näkyy tuossa kuvassa, että tää on sellainen versio, missä on mustat jalat ja musta foamiperä. Ja tää on 4-jalkainen versio tästä perhosta, eli vahingossa on sitonut sellaisia versioita ja ei näytä kaloja haittaavan se ollenkaan. Ja itse asiassa tässä videossa tulen sitomaan sitten 4-jalkaisen version tästä perhosta. No niin, sitten ruvetaan tekemään tätä perhoa tässä pikkuhiljaa. Eli kumijalkavaaksiasta, isi pitkäjalka, tämmönen vapaa suomennos. Tämä on vaativa perho sitoa, tähän tulee paljon osia ja joutuu paljon piipertämään ja nämä kumijalat on vaikea laittaa. Eli kannattaa olla varovainen. Tämän sitomisen aikana hajoaa parisuhteet ja kaikkea ikävää saattaa tapahtua. Mutta
Tehdään tämä varovaisesti nyt kuitenkin, tämä perho tässä. Eli lasit päähän ja hommiin. Ja otetaan koukku ensiksi. Tässä on numero 8 pintaperhokoukku. Semmoisen mä kuvittelen tämmöisen nyt sitten tekevän. Ja mulla on aika paljon tämän kuvaamisen takia tuossa vastavaloa. Mä en näe kunnolla tätä, mitä mä tässä teen, niin jos tää menee ihan reisille, niin antakaa pikkasen armoa. Siinä on suunnilleen pohjustettu toi koukku, mutta nyt toi kiinni toi ensimmäinen siipi. Ja sitten sille kaveri. Sitten mä yritän tässä vaiheessa katsoa, että ne on suunnilleen siinä kivassa V-muodossa. Tää on siitä hyvää tavaraa, että näitä pystyy jälkeenpäinkin muokkailemaan tuossa. Noin voi tuolta leikata pois sitten, jos sinne rankaa jää. Niin. No, mutta niin kuin näkee, ne jäi tosi pitkiksi ja mä sitten saksilla leikkasin sieltä sitten semmoisen pituuden, mikä näyttää hyvälle. Sitten mä teen tommosesta foamista sille rungon. Olisi kivempi, jos olisi pikkasen parempi väri kuin tää harmaa, mutta tää on nyt ainoa mitä mulla on, niin siksi käytetään nyt tällaista. Tämän ongelma on siinä, että tää on aika tällaista taipuisaa tavaraa, siis kun tuon laittaa tuohon kiinni, niin se saattaa katketa kalastuksen aikana helposti. Eli mä oon joskus tätä vahvistanut esimerkiksi tämmöisellä häkillä ruodolla. Katsotaan, saisiko mitään siihen tungettua nyt. Niin ainakin tuo kohta, mihin se tulee tuohon kiinni, niin se vahvistaa vähän tätä runkoa tässä. Eli mä tungen tän tänne sitten. Tuon ylimääräisen voi tuosta leikata pois. Ja tää on myös semmonen, mitä voi sitten tämän muotoa muokata jälkeenpäin. Tää on siitä kiitollinen perho, että tähän pystyy sitten, jos näyttää, että tuli liian isoja osia tai liian paksuja, niin sen kun sitten vaan leikkelee. Niin kuin tässäkin näkyy, tuo on vähän tommonen neliömäinen, mutta mä kajoin siihen myöhemmin ja teen sitten pikkasen sikarin muotoisen. Ja tuo ruoto tosiaan, mikä mä laitoin sisällä, niin se vahvistaa tätä kohtaa tässä. Eli tää on aika taipuisa ja heikkoa matskua sitten loppupeleissä, niin toi antaa sille vähän kestoa. Sitten päästään tähän vaikeampaan vaiheeseen, eli jalkoihin. Mulla on täällä jossakin kumijalkaa. Tässä on tämmöiset. Mulla on, en tiedä mikä väri tää on, mutta oliivivärinen ja sitten on mustaa. Mä teen tällä kertaa oliivivärisestä. Ja mä oon leikannut nää nyt valmiiksi pituuteen. Tai sen pituuteen, mutta on tehnyt valmiiksi tänne solmut. Tässä on 2 eri vaihtoehtoa. Joko tehdä yhdestä tämmöisestä tää ja sitten pistää solmut jälkeenpäin tai sitten pistää kaikki erikseen, 4 jalkaa erikseen. Ja nyt mä ajattelin kokeilla laittaa 4 jalkaa erikseen sitten. Katsotaan miten se sitten onnistuu. Tää on aina vähän sit tuurista kiinni, miten nämä rupeaa sojottaa. Tää on haastavaa materiaalia tää kumijalka. Että kun kiristää tätä, niin tää elää täällä. Mutta tästä myöskin näkee, kuinka elävää materiaalia tää on. Että se on vedessä hyvä juttu. Siinä on toinen takajalka ja nyt yritetään saada suunnilleen samaan paikkaan toi solmun kohta. Eli toi lumpio vai mikä se nyt sitten on olevinaankin. Nyt se meni suunnilleen. Tässä olisi vaihtoehto tehdä niin kuin näkee, että jos ne olisi vähän pidemmät, niin kuin tämä toinen puoli on, niin tästä voisi periaatteessa tehdä sen etujalankin samalla. Tehdään ne nyt sitten erikseen, niin ei päästä liian helpolla. Eli noin mä leikkaan nyt tuosta pois ja rohkeasti. Tässä vaiheessa näiden asentoihinkin pystyy vielä yrittämään vaikuttamaan. Että sitten etujalat.
vähän sinne saa. Ja sitten toinen. Eli tää tosiaan niin kuin näkee, tää on aika hidasta puhua. Tosin mä todennäköisesti pätkitän video sillä, että tää näyttää reippaasti tehdyltä perholta, mutta jos tää siltä näyttää, niin tää ei oikeasti niin ole, että tässä joutuu vähän yrittämäänkin. Sitten se tarvii vielä häkillä, niin aletaan olla aika lähellä loppua. Mä ajattelin tehdä grizzlyhäkilän vaikka tällä kertaa, niin otetaan täältä tämmönen isohko siikanen sitten. Tuossa saa olla kokoa tässä hommelissa. Sitten vielä tää häkillä kiinni ja tää on kanssa sitten hankalaa noiden kumijalkojen kanssa. Ne ottaa herkästi osumaa tuohon. Sitten niitataan se siihen kiinni ja vaan erittäin lähellä loppua. Katsotaan, ettei mokata näiden kumijalkojen kanssa. Ottaa niin herkästi osumaa itteensä. Ja lakkaa vielä perään vähän. Eli nyt meillä on tässä tämmönen aihio, missä on liian pitkät siivet ja perääkin voisi mokata ohkaisemmaksi. Niin mä oon tehnyt sen tosiaan usein näin päin. Se on helpompi kuin arvailla sitten, että minkä pituinen se pitää olla. Saa paremmat mittasuhteet yleensä perholle. Jees, mennään tolla nyt vähän aikaa. Ja sitten jalkojen pituudet. Kyllä niissä saa pituutta olla, mutta ei ehkä ihan näin paljon. Otetaan tuosta etujaloista vähän pois. Ja vieläkin voisi ottaa. Sitten trimmataan vielä toi pyrstö ja meillä on valmis perho. Eli pikkasen ohkaisemmaksi tätä. Tää foomi on hyvä, se kelluttaa hyvin, mutta ei sitä tarvitse ihan näin paljon olla. Niin. Siinä meillä on perho. Kumijalka vaaksiainen, hauska ja tehokas perho. Jos katsotaan vielä tuota kalan perspektiivistä, mikä on se kaikkein tärkein, miltä se näyttää. Niin. Mutta semmoista. Semmoinen tapaus tuo. Mennään sitten katsomaan vielä yksi kalapaikka tuosta tähän loppuun. Sitten vielä viimeinen todistusaineisto tästä perhosta. Eli todella vanhaa matskua. Tämä on vuodelta 2006 ja kuvanlaatu on vähän heikompi. Tässä näkyy laajassa kuvassa tämä paikka ja tämä on tämmöinen erittäin pieni lampi tuntureiden päällä, mikä oli täynnä rautuja. Ja tässä on muutama kuva tuossa alkuun, että miten lähellä rantaa raudut uiskentelee. Eli tässäkin tapauksessa kalat oli ihan rannassa kiinni. Nämä on niin vanhoja pätkiä, että mä en enää muista ihan tarkkaan millä perholla mikäkin kala on tullut, mutta tässä on muutama tärppi nyt tälleen muistutukseksi tästä touhusta. Ja sitten vielä loppuun pari tärppiä, missä varmuudella on tämä vaaksiainen. Eli tässä on eka tämmöinen laajempi kuva, missä tuo vaaksiainen kelluu. Toinen siipi pystyssä. Tämä perho usein laskeutuu veteen. Miten laskeutuu? Tämä saattaa uudella ihan miten päin vaan. Mutta kalastaa uponneenakin. Ja sitten on vielä toinen kuva tästä vähän lähempi, missä näkyy tuo vaaksiainen. Ja nuo kumialat on semmoiset, että sitä voi antaa hyvin sille eloa, että sitä voi kyllä viistettääkin tuossa veden pinnalla, jos haluaa.
lumijalkavaaksia, ja ne on aika herkäs kunnossa. No, se on hyvin palvelu ja sillä vielä muutama kala ottaa. Sinne meni se. Eli hieno perho. Tää tuottaa kalastalle iloisia molskahduksia tuolla kalavesillä. Kannattaa kokeilla, jos käyttää. Vaikka onkin tämmönen impressionistinen ja miten se sanois, iso ja kummallisen näköinen, mutta tuntuu kelpavan kalolle niin taimenille kuin rauduillekin. Itse asiassa harjusta en ole koskaan tämmöisellä onkinut, mutta taiminen rauto ainakin kelputtaa sen. Ja täältä kun katsoo tätä alhaalta päin, tätä siluettia, niin melkein tekisi itsekin mieli syödä tommonen. Mutta siinä tämä video tällä kertaa. Kiitos katsomisesta. Tykätkää kanavasta, jos siltä tuntuu. Ja tehdään sitten taas jostakin toisesta perhosta seuraavalla kerralla juttua. Morjens!